me tultu tänne tekemään niinku death metallia tai jotain niinku muuta ruotsalais skeneläppää, vaan ihan niinku tultiin hoitaa melodiat haltuun ja tekemään niinku entistä tenhoavampaa ja sit niinku tarttuvampaa musiikkia. Tää on nyt Sixten Anaisin poplevy. Jyrki on tehnyt hyvin koskettavia hienoja sanotuksia siihen, ja musiikki mitä siinä on, niin se ei ole mitään ilakointia, vaan se on kyllä aika niin kuin tumman puuvaa. Försöker göra det väldigt vackert album, lite tillbaka till rötterna. Love Runs Away on ehkä paras rock-biisi aika moneen vuoteen ihan keneltä tahansa.